Emma ja mä oon ollut täällä Alfa Rockilla kohta 7 vuotta töissä. Ennen tätä mä oon ollut töissä hevosten kanssa ja sitten erilaisissa varasto- ja tehdastöissä. Mä löysin tänne, kun mä etin kesätöitä aikana, että kaipas ehkä semmoista vaihdosta tai vähän vakiintuvampaa työtä. Niin sit mä näin, että täällä oli kesätyöpaikka auki ja sit mä hain tänne ja siitä asti ollaankin sit oltu täällä. Se on muuttunut aika paljon, että mä oon aloittanut eri työpisteellä, että mä oon ollut Alfa Rockilla niinku asiakkaan omalla työpisteellä. Et sit mut siirrettiin tänne ja täällä Kujalassa mä oon ollutkin nyt sen 2 vuotta kohta. Se on pääsääntöisesti asiakkaiden tilausten keräämistä ja sitten asiakkailta kun tulee tavaraa tänne, niin hyllytetään niitä. Mun kohdalla se vaihtelee tosi paljon, että tuolla meidän hallissa on niinku eri asiakkuuksia, niin mä saatan olla niinku päivän aikana niillä kaikilla asiakkuuksilla tekemässä jotain. Et mulla ei ole sellaista säännöllistä rytmiä välttämättä. Töihin kun tullaan, niin käynnistellään nuo koneet tuolta ja valmistellaan kaikki valmiiksi, että sitten lähdetään tuonne joko keräämään tai hyllyttämään tai tekemään tankkauksia. No jotkut päivät on tosi kiireisiä ja hektisiä, mutta yhteistyöllä ja huonolla huumorilla on tähänkin asti selvitty. Esimies on perehyttänyt, että se on kertonut kaikki turvallisuuteen liittyvät ja talon toimintatavat, että miten täällä toimitaan. Sitten meillä on niin kuin toi HR-järjestelmä Sympa, niin siellä on jokaisen luettavissa kaikki koosteet näistä. Pääsääntöisesti itsenäistä, mutta välillä voi olla jotain pientä parityötä. Joo, meillä on semmoinen sekalainen sakki hyviä tyyppejä, että sieltä löytyy semmoista huumorintajuista porukkaa, mutta kaikki työt aina hoituu hyvin ja reippaasti, että ei oteta liian vakavasti kuitenkaan. Mä käytän tuota e-passia, että sillä saa hyvin just niinku tonne hierojalle vaikka lipun tai sitten erilaisia tapahtumia, että keikoille tai urheilutapahtumia. Täällä on ollut hyvä meno, että mä oon itse viihtynyt, että aamuisin ei yhtään harmita tulla töihin.